Niin, se olisi taas huomenta. Ja nyt mä ajattelin tässä vaiheessa kuvata tämmösen My Day-tyyppisen videon, koska näitä ei ole nyt tullut vissiin yli 3 kuukauteen. Ja sitten tosiaan tänään mä varmaan... Nyt mä oon tosiaan koulussa ja sitten mä tänään varmaan menen Uujille ja elokuviko Ouluun ja syömään. Ja en tiedä oikein mitä mä tässä teen, että nyt on kello 10 ja... Joo, eikä tässä nyt oikein mitään muuta sitten oo, että... Niin. Tieto. Minä jään kuule hoitelemaan leipää. No niin, vittu pistä se siihen. Äijä, eikö vittu osa tuli äsken gei siihen. Katsotaan mitä nyt tulee. Sormi pois. Ei perkele. Se aina vaihtelee. Nyt on mun vuoro. Mikä mä oon? Tehdään oma seksuaalisuus. Me ei olla homo. En tiedä itekään. Pois sormi. Ei perkele. Väärä. Ei. Lähetän kauppaa. Vielä uusi. Eiku kauppaa. Sormi, auta. Nyt pois. Ei tiedä. Nyt se on oikea ratkaisu, katsotaan mikä tulee. Pois on. Se on oikea ratkaisu. Oi vittu. Loput mä tuju ja tuun välitunti ja sitten... Tuossa tosiaan äsken... Tehtiin mun testi, että omasta seksuaalista suuntautumista, niin... Mennätkö myyä, että tuli jollekin? Tuli jee ja sen tuli heti ero. Elikkä väärä sovellus, mutta... Eikä tässä ruoka oli ihan paskaa. Oikea mose! Se jatkuu, että mä tuun... Ei jästä. Täällä olis pingis jumala tällä koululla tällä hetkellä. Ja... Onneksi vielä ennen kuin vaan yksi tunti jäljellä ja sitten... Siellä on... Et sä pääsikö nousun videolle? Vittu vaan. Sitten, niin. Karppinen mihinkään pääsee. Turpa kiinni. Vittu pingis jumala, pie se pää kiinni, että mä pääsen sua lättyyn, saatana. Mä pääsen sua lättyyn muuten, hä? No niin, se ollaan Uujilla ja... Kello on nyt yksi... 5:03 ja... Ei tässä mitään muuta oo. Kohta... Sai kotona just kuvattua yhdet videot ja... Pari videota kuvaisin sieltä. Ne tulee sitten myöhemmin tuppeen, niin vielä jaksanut pistää. Lämääri, yläkulut. Aika laaja. Peli käynnissä. Winter Classic. Hei pingis jumala! Mitä vittua sä etit? Vittu on huono laatu. Mitä vittua sä tekee? Mä alhaalta päin näkyykö paremmin? Ei näy. Mitä nää teet siellä? Joo, ei tuu vastausta. Tällaista on sitten. Pingis jumala on saapunut. Katse kameran jumalauta. Ootsä kuvaa sille tavalla? Kuvaatapa sitten. Täällä kun liikkuu vittu Winterklassisti klassikki menossa todellakin pikkujätkiä. Zoomata niin näkyy paremmin. Ja ei oikein. Okay. Hyvä no, zoomi tohon overissa. Täällä on pelit menossa. Niin pelit menossa ja... Sovers. Joo, niin on. Minkä ihan oikein jääkiekko peli? Niin joo, Winterklassisti. Laatujääkiekko. Mä kuvasin sitä jo. Nyt mä kuvaan sua tässä. Täällä pukukopissa.
Kouluvarasto, mitä vittua? Tämä on siis urheilukenttä, täällä on kouluvarasto. Mitä vittua? Joo, pingisimalla, mä en pistä sun uutta maailaa, niin mä pannan tätä komeralla. Tämmönen Nexus 1N, tämmönen vähän vanhempi. Yhtä mallia vanhempi. Meikällä ja... Niin, katsotaan. On tämä ihan hyvä malli. Mulla oli tää ennen ja ois vaan tällä kehittänyt, että meni sitten poikki. Ovechkinin lavalla 5-2 flexinen. Mitä vittua, se on niin huono, että mä näkyy. Vois perskelee. Onko siellä vasta? No vittu, kun ei tämä saatanan paskanen nyt. Tuossa... No nyt se näkyy. Ovechkinin lavalla 52 flexinen. Noin. No niin, ja sitten nyt tosiaan ollaan oltu uijilla ja lähden käymään tuolla ABC:llä, koska ostaa jotakin juomista, siis jotakin vettä ja tämmöstä. Ja on tuossa mun koira tuolla takapenkillä. Ja ei se enää ole niin pimiä, mutta niin tosiaan ollaan siellä kotipihassa ja ollaan menossa nyt tänne ABC:lle, kello on nyt vissiin 9:30 ja tää maideita täällä ei nyt ihan vielä loppuun, mutta aika lailla tässä näin. Jos siellä vielä ehtii jotakin kuvailla, niin ihan jees. Eiköhän tää päivä ja tää maide ollut tässä, elikkä tosiaan tuossa äsken vuotiin RAY-pelikoneesta 40 €, ja tosiaan pitää kertoa, arpa miten. Mä voitin aluksi 2 €. Sitten mä tuplasin sen 4 €. Tuplasin sen 8 €, tuplasin sen 16 €. 16 € tuplasin 32 €. Sitten mulla vielä tuli sen jälkeen bonus, mistä mä avotin 8 €. Että aika nappin kyllä meni tämä reissu, että ei ollut turha reissu tänne. Mutta eikä sen pidemmittä puhe, että tää päivän paketissa ja ihan jees päivä oli. Ja jos tykkäsit näitä peikkuja, jos et tykännyt, niin voit vaikka laittaa sen dislike sinne ja tilaa kanava. Se on...